Joo. Täytyy myöntää, että on ehkä yksi typerimmistä ideoista, mitä me ollaan tehty ikinä. Tämä on siis jatko-osa tuohon torstain videoon, missä me maisteltiin jokainen Alepan energiajuoma. Ja siinä videolla niin Olli haastoi meidät sitten heti sen jälkeen juomaan nämä kaikki tyhjäksi. Uskomattoman huono idea. Nämä on vitu hyvä idea. No ei tässä ole mitään hyvä idea. No teillähän mennään. Mähän laitetaan ja paskataan loppuun jota sen. No se on teidän ongelma. Ja tässä on nyt yksi ongelma on se, jengi on varmaan silleen, että okei, hei, kyllähän nyt pystyy juotavaivoida näin paljon. Mut kun, tässä on myös se, että kun nämä on kofeiinipitoisia juomia, niin me laskettiin, että tästä tulee vähän niin kuin paljon kofeiinia. Semmonen joku 900 milligrammaa lärvi. Noin 600-700 on sellainen milligramman määrä, mistä alkaa tulla niin kuin haittavaikutuksia. Haittavaikutuksia kofeiinimyrkytyksestä. Eli toivotaan, ettei tässä käy mitään sen pahempaa. Me ei tietenkään voida teiltä kieltää tätä, että älkää tehkö kotona, mutta ajatelkaa vähän pidemmän päälle, tää ei oo hyvä idea. Joona oli tosi skeptinen tästä, että lähdetäänkö... Mä oon 2 tuntia varmaan tätä tässä. Lähdetäänkö oikeesti vetämään tätä vai ei, mutta... Älkää ottako mallia, paska idea. Antakaa meidän tehdä tää, te näette tästä videolta. Meillä on täällä kello lähtee käyntiin. Sitten, tai nytkin se pyörii jo, mutta sit just ennen kuin lähetään, niin näette kauan tässä jopa, että menee ja miten meidän vaikutukset alkaa näkymään. Tätä saattaa tulla pitkä video, mutta älkää te tehkö, kattokaa te tätä, kun me tehdään tää. Me ollaan tyhmiä ja me tehdään tämän viihteen vuoksi. Sen verran voin sanoa, että näitä kaikki on siis maistettu max 2 huikkaa siinä meidän maisteluvideossa. Nämä on kaikki, eli nämä on siis kaikki aivan täynnä. Sitähän me ei nyt tietenkään pystytä todistamaan, mutta kyllä te näette, kun me kaadetaan noihin laseihin. Joo, mukaan. Me vedetään kaikki siis puokkiin. Aloitetaanko Red Bullilla? Se on ihan semmonen peruskevyt. Mut jos te ajattelette, tässä on siis, me laskettiin, tässä on noin 7 litraa. Vähän vajaa. 6 litraa. Juotavaa, niin 3,3 litraa juotavaa pelkästään siihen, että sä juot tätä, niin on jo aika paljon. Että pelkkää 3 litraa vettä on aika paljon. Meillä on myös täällä tää. Että tekee mieli laatata jossain vaiheessa. Meillä on myös meidän kaveri Tuomas Mönkkänen, joka välillä heittää vähän kysymyksiä tuolta, ettei tästä tuu vaan juomisvideo. Vähän tällaista niinku istuskelua. No niin, selvä. Aika lähti käyntiin ja se on menoa. Sitä mennään. Mikään vauhtikilpailuhan tää ei sinänsä ole. Ei. Kiva kun on vähän huoneen lämpöisiäkin. Joo, tästä tulee tosi raskasta. Tää on hyvä idea. On kova. Joo joo. Ching ching. Tää on ihan hyvä. Pitäisikö nää hyvät juoda aika vai nää paha? Meillä on tässä siis näitä pahoja, meidän mielestä pahoja, no, tällä puolella. Sillä on oikeastaan väliä, missä järjestyksessä me mennään. Lopputulos on täysin sama, kaikki maistuu paskalta. Ensimmäinen kysymys. Joko on lihakset alkanut kasvaa? No pakko sanoa, että vähän on. Kyllä on. Meikäläinen vähän kiinteytynyt, elintasovatsa hieman pienentynyt ja hieman hauis kasvanut. Me ollaan kolmannesta jotenkin, se tää alkaa melkein tökkiä jo. Mutta se vähän riippuu myös mistä kohtaa. Mä oon miettinyt myös tätä, että mistä kohtaa se mitataan. Ottaa sivusta, tiedätkö? Sitten se on vaan siihen, että mistä se on. Niin tuolla ottaa pöydälle. No mut sit se voi ottaa tietysti vähän vatsan puolelle, kun on niinku nahkaa. Niin, totta. Mut sivusta kun kattoo, ja sitten jos on alle 10, niin hirvittää. Mikäs tässä? Energiajuomia nautiskellessa! Ja, eli 6,56 litraa. Ja sitten se oli sadassa millilitrassa oli 32 milligrammaa kofeiini. Niin. Eli litrassa on 320 milligrammaa kofeiinia. Jep, eli tämä kertoo sitä 6. Niin kerro se 6,5 kuudella ja jaa kahdella. Ja jaa kahdella. Niin. 1050 milligrammaa kofeiinia. Niin 2 tonnia tässä. Tässä on yhteensä siis 2000 milligrammaa. 2100 milligrammaa kofeiinia ja näin juodaan nyt puolta. 20 minä on mennyt. 2, 4, 6 telkkiä vasta takana. Tässä on 400 milligrammaa enemmän kuin mistä alkaa oire. Herra juu. Nyt huomaa, että tulee vähän energiaa. Ja lisää naamaan. Näyttää jotenkin huono vai? Ja mun vielä tökki.
Mut eihän, siis eihän se pärinäkään varmaan heti ala. Tai mä en tiedä, miten energiaa voi vaikuttaa. Ei se iske heti. Niin, eikö se tuu vähän jäljellä? Se iskeni. Mä en tiedä, kyllä mulla vähän jo silleen niinku... Niin, mutta se on silleen nouseva. Ei se iske silleen kuin... Mulla iske. Viina. Ottaa vaan rauhassa ja... Mä kuulostan ensimmäisen kenni. Jep, mä tiedän, että turpa niin. Mut käytä sitä sitten, jos tarvitsee. Toi joo. Mulla tulee ajatuksestakin. Tää on hyvä laji. Oh yeah. Tähän näyttää muuta ihan mun siiderilta yläntynä. Tää on niin kusat, vois liittää tää pönttö. Mä ajattelin, että jos me saatais tätä tuntia vedettyä, mutta... No ei kyllä saa. Ei ihan. Nyt on vähän tempo hidastunut molemmilla. Mietin samaa. Alku oli semmonen... Mut siis väkisinkinhän tässä joutuu laattaamaan, kun et sä, ei ihmiselle mahdu näin paljon nestettä sisään. Se ei pysy siellä. Vähän on joku liikkumaan, niin tota... Tässä. Joko poreille. Toi murokulho menee ensimmäisellä oksennuksella. Ei, ei, ei. Pitää tähän kävellä. Mutta niin kuin jos mä pyöräsin, mä tuotan energiaa vittu tänne maailmaan. Yli. Mitä sulle Tomas kuuluu? Hyvä. MP tupettajat, jotka tekevät musaa. Ei kai siinä mitään väärää. Riippuu... No ei. Siinä on valmiiksi yleisö jo ja... No mun mielestä kaikki hyvin, kunhan siinä on se passion siihen touhuun. Että ei tee musaa sen takia, että saisi lisää näkyvyyttä. Tai siis silleen, että ei tee musaa vaan siksi, että on helppo päästä niin ylöspäin siinä, kun on se pohja. Että toki hurhuri nyt tekee silleen sketsi mielessä. Joo, se on eri asia. Vaan siis puhun ehkä näistä, jotka on niinku... Niinku Linde vai? No ehkä niinku Linde Tuure, Aleksanteri Hakaniemi, niin, no Jaron Hurja, mikä se on, Tepatus. Niin. Niin teikö, ne on semmosia, jotka on ollut tubettajia, tai on vieläkin Linde ja Tuure, mutta siis et, ne on alkanut tekemään ehkä musaa sen takia, kun ne on tykännyt siitä myös. Ja niillä on ollut sellainen tietynlainen... Mä en tiedä, mitä mä selitän, mutta... Vittu, mitä pittua mä selitän? Kurista tätä näin. Mikä tän nimi oli? Lisää energiajuomaa. Laattaisko tuo äijä? En. Ei kun siis, ei kun mä oon pissaan vaan. Anteeksi. Siitä lähetään niin. Miksei toi lii? Mä painan varmaan spacea jotain äsken tos joskus. No jaahas. Se on kiva. No, siinä oli joku 55 minuuttia. Tunti takana, timer sammu, pistettiin uudestaan päälle. Tsemppi. Hapoja. Siis me tarvitaan kaksi kulhoa. Koska jos sä laittaa tohon ja mun tulee silloin laittaa aukoksi, niin... Me tarvitaan joku toinen. Mä oon yllättynyt, että meillä ei ole siivousämpäriä. Mä oon yllättynyt, että on vielä oksentunut. Mä oon siitä yllättynyt. Siitä oikein. Me ollaan joutu aivan helvetisti. Mulla on sellainen olo, mutta se ei niinku tuu. Tunti 6 minuuttia. Ei tuu kun laittaa vielä. Tuli se nyt? Ei. Häh? No tästä se on. Ei helvetti. Tuliks sieltä tää tonnikala alas? Big Mac. Oi vittu. Tuo on sulle kysymyksiä. Jolle kysymys. Mitä äijä? No tällä hetkellä... No tässä siis. Tällä hetkellä mulla on sellainen... Hyvä olo. Kylmä ja silleen jos vähän vapisee. Anteeksi. Pieni häiriö. Aika pitkä kusi. Tuommoinen... Raskas hengitys tähän. Keppis. Onks mitään järkeä? Ei tässä no niin, Marko. Mä oikeesti... Roope! Mä oon sitä mieltä, että meidän pitää lopettaa tää. Mikä se on? Oota, täytyy juoda tuo loppuun toi. Ootan Reddimiliin päätänsä. Katsotaan tuolla, pitääks sun teoria paikkaa. No pakko tätä vetää tässä. Haaste kesken. Ja Reddimili ykkösellä alas. Pippis. Ching ching. Alkaa itkettä ajatus. Sitten mä tälle. Pää ylös. Hei, mitäs meidän timeri sanoo? Perkele. Paljon mennyt?
20 minuuttia. 20. Sotilaat on paikallaan. Mitkä vitun englannin sotilaat? Sellaiset, ketkä on paikallaan vaan koko ajan. Me traplaa niiden nenän, ne on siellä. Aa, niin. Vanginpaa. Eikö niitä on? Niin, just. Luo! Mihin se energiajuoma katoo? Mihin se energiajuoma katoo? Ai, mitä vi... Okei, nyt on katoa. Okei, nyt on ihan tapaa. Mikä hel... Oon ikinä on näin. Mikäs se oli? Lopsista. Ei, alapse. Tää on maailman paski haaste ikinä. Onneksi en ole yöjutubettaja. Ei, hyvää päivää. Kysymyksiä. Joo. Oho. Mikä on teidän ekstremein kokemus? Tämä. Oho. Isäntä. Oli pakko huutaa sinne taustalla koko ajan. Mä en halunnut kuulla sitä ääntä. Mun on... Mä tiedän miten mä teen. Mä juon vettä perään. Ei meillä ole yksi pulla jäljellä. Mä en pysty enää. Mulla oikeesti... Mä kuolen. Rauhan pitää ottaa roolia. Niin pitää. Mulla tuli äsken semmonen reaktio, että onko niinku oikeesti jo... Huolestuttava vittu. No älä. Jokainen vittu raaja. Joo, jokainen raaja täris. Heti sen laatan jälkeen, kun sä olit vessassa, niin tuli sellainen olo, että mä kuolen. Noniin. Meitsikin soittaa 1-2. Joo, mä nyt, mun ehkä pitää koittaa juoda tää kerran. Mä enää ehkä kysyä tätä kysymyksiä. Mulla on semmoinen... Nyt kun unohdan ne kysymykset, mä en oo enää vastaus tuulella. Vai kysy kysymyksiä. Raha vai rakkaus? Rakkaus. Kerran se on... Koettu, niin on se hyvä tunne kyllä. Oha se. Se on ihan. Kunhan se jatkuu, vaan se ei katkee. Niinpä. Hyvä ja nauttii. Vittu vesi on hyvä. Suihku. Mä oon vartin juonut samaa litkua tässä. Voitte tässä itse sitten pohtia, että haluatteko koittaa tätä vai ei. Älkää koittako. Tuomas, haluaisitko sä koittaa tätä kaiken näkemään jälkeen? Siis mä muistan, mä sanoin alussa. Et mä haluun tähän mukaan, tai silleen, että ois siisti. Mutta ei enää oo niin siisti. Tää ei oo millään tapaa siisti. Aikaa on 10 sekuntia, 2 tuntia täytä. Voi voi. Siis tosi lähelle, mut mä en pysty siis mä en ihan oikeesti pysty ottaa yhtäkään huikkaa enää tästä odiosta. Kyllä se on valitettavasti just niin, että yhteen tommosen puolen litran rodeaa tämä haaste päättyy. Oli huono haaste. Älkää ottako mallia. Kesässä kiittää, kuittaa. Mä nähdään ensi videon parissa. Jos nähdään.